Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on heinäkuun 16. päivä 2019, tiistaipäivä, ja tässä on Savidoc. Eilen Yle Etelä-Karjala, Yle Lappeenranta uutisoi uutisessaan, että pienessä kunnassa ihmetellään outoa lottovoittoa. Löppi on ihan oikeutettu ja mielenkiintoinen. Nimittäin uutisen mukaan, niin kuin kaikki tiedämme, Mehiläinen Oy on ostamassa muutamia kiinteistöjä Savitaipaleella. Maksaa niistä 2,7 miljoonaa euroa purkaakseen ne. Ja sitten muun muassa terveyskeskuksen purettuaan antaa kunnan rakentaa siihen uuden moduuliterveyskeskuksen. Tämä tietysti tuntuu erikoiselta, ja sitä se onkin, etenkin kun kuntalaisia pidetään niin tyhminä, että asiaa ei kuntalaisille tarvitse avata. Mehiläinen ei uutisen mukaan lähde asiaa avaamaan, ja neuvotteluissa kiinteästi mukana ollut kunnanhallituksen puheenjohtajakin kertoo uutisessa, että hän öisin ajattelee, että onko asiassa kuitenkin joku koira vielä haudattuna. Tunne hieman myötähäpeää tuota kommenttia kohtaan. Onko nyt niin, että keskeinen luottamusmiehemme lähtee tekemään sopimuksia, joista ei kuitenkaan pohjimmiltaan tiedä mahdollisesti kaikkea? Toinen saman puolueen kunnanvaltuutettu kertoo Facebookissa Yle Lappeenranta-sivuilla, että ei tässä nyt mitään kiinteistöjä myydä, mutta seuraavassa lauseessa sanoo, että no toki niitä nyt kuitenkin sitten myydään asiakkaiden myötä. Minähän puhun tässä nykyaikaisesta laillistetusta ihmiskaupasta, siis tässä myydään, annetaan vanhuksia ja sairaita Mehiläiselle, Mehiläisen hoivaan jatkossa. Tässä nimittäin Vanhaintuki ry:n ryhmäkoti annetaan, sitä ei luovuteta, se annetaan erikoisella päätöksellä ja erikoisen rumankin minun mielestä prosessin jälkeen Mehiläiselle. Se oli nimittäin eräs kaupan ehto. Se, että miten tässä tulee käymään, jää nähtäväksi. Kunnanjohtaja kertoo, että lopulliset sopimukset, jotta niistä saadaan yksi voimassa oleva sopimus, nimittäin yhdenkin sopimuksen puuttuminen estää muiden toteutumisen hänen mukaansa. Tämä sopimus on siis tarkoitus solmia lopullisesti elokuussa. Sen verran olen huhuja kuullut, että pikkasen on Mehiläinen korottamassa panoksiaan, sillä eräälläkin hoivayhtiöllä, kun palvelutuotannosta, vanhusten palvelutuotannosta voitot putoavat muutamalla miljoonalla, ollen kuitenkin valtavasti plussalla, annetaan tulosvaroitus ja kerrotaan, että taksat nykyiset eivät riitä. Selvää ainakin minulle on se, että Mehiläinen on se, joka tässä rahastaa. Muuten se ei minkäänlaisen lottovoiton antajaksi lähde, eikä lähde hyvän tekeväisyyteen. Lisäksi on aivan selvää, että suvanto, niin kuin se varapuheenjohtajansa suulla tuossa samaisessa uutisessa kertoo, että se on siirtymässä enemmän terveiden vanhusten palveluyksiköksi. Tulevaisuudessa Vanhaintuki ry:llä onkin varmaan vain kaksi vaihtoehtoa. Se ei tule selviämään näillä resursseilla ja näillä ihmismäärillä täällä suunnitellusta skenaariosta, millä toimintaa Vanhaintukiyhdistyksen pitäisi pyörittää. Se tullaan siis
koko lailla varmasti suvanto myymään pois, mahdollisesti jollekin ulkomaalaiselle sijoitusyhtiölle tai muulle vastaavalle konsortiolle, tai sitten siitä tulee Savitaipaleen kunnalle taloudellinen kiviriippa. Kiitos, että katselitte. Moi!